Moro, moro! Täällä Niga. Niga Funny TV. Anssi lähti just kotiin ja mä jäin tänne nyt vähäksi aikaa. Teki mieli vaan tehdä tämmönen tylsä video. Mutta älkää kuitenkaan lopettakaa tätä videota. Kuvaillaan vähän kaikkea ja mennään tänne. Mitä hitsi tää lukee? Mitä tää lukee? Mä näen sut. Tuo kuuluu ääntö. Tuossa on nuoli. Mennään tänne. Mitä tää lukee? Varo, ettei vintti piirre. Ai! Parin tunnin kuluttua. Helvetti. Ai helvetti toi oli. Ai jumalauta, joku tämäytti mua päähän. Ai juma. Joku tämäytti mua päähän ison kerran. Hitsi, mulla on kummu päässä. Voi juma. Mitä helvettiä täällä? Mä menen kattoo vielä sitä tekstiä. Mä menen kattoo tän tekstin täältä. Vielä, mitä tässä luki? Varo, ettei vintti... Helvettiä tuolla tapahtuu. Nyt alkoi pelottaa. Nyt alkoi pelottaa ihan helvetisti. Hui helvetti. Mun pitää soittaa Anssille. Vittu, mua alkoi pelottaa. Nyt tuli. Hui helvetti, mä lähden. Just nyt täällä kylpylä selvetti. Nyt alkoi pelottaa ihan vitunmoisesti. Tää on kaadettu. Mitä helvettiä. Mä kuulin ääntä tuolta. Katolta. Voi jumala, mun nyt nostetaan tää jollain tavalla. Mä kuulin ääntä katolta. Mä menen katolle. Mun pitää nostaa tää tuoli. Jos mä haluan päästä katolle. Vittu. Pitäis pyytää Anssi tänne. Paljon helpompaa. Mennään tänne. Katso, onks katolla ketään. Hitto, nyt alkoi pelottaa. Mä en pääse tonne ylös. Mä menen tätä kautta. Jatketaan matkaa. Voi jumala. No. Mä kuulin. Mitä täällä tapahtuu? Helvettiä täällä tapahtuu. Nyt alkoi pelottaa. Mä kuulin hirveät pamautukset ja yhtäkkiä niinku helvettiä. Mitä nyt vittu? Mä en uskalla lähteekään täältä enää. Vitsi noin mä menen kattoo noit viestejä vielä kerran. Pitäis ne johdattaa mut johonkin toiseen viestiin. Ekana mennään kattoo tämä viesti. Joo, että... Joo, mennään vaikka tähän. Mä näen sut. Onks tää oikeesti joku vitsi?
Vaikka taas vitsi mua alkaa pelottaa vähän. Ja varo, ettei vintti pimene. Ja tossahan mua just kolautettiin päähän. Tuli just mieleen. Onko tässä mitään merkkejä, jotka... Keppi osoittaa tonne. Keppi osoittaa tonne. Mäpäs menen tänne kattoo. Mitä täällä? Mä menen niin suoraan, että mä löydän toisen merkin. Tai sit mä voisin juosta täältä suoraan pois. Mitä tässä lukee? Varo. Mitä? Liikkeitä. Mitä tässä lukee? Varo. Varo liikkeitä. Kyllä siinä niin lukee. Liikkeitä. Niinkö siinä lukee? Ne taitaa lukea. Joo. Nyt lähti. Nyt mä en pelleile enää. Mä juoksen niin kovaa ennen kuin mä löydän kuka helvetti noit tekee. Kuka helvetti noit oikeesti tekee. Mä en jaksa tätä pölleilyä. Hei nyt tuu pois sieltä kuka vittu sä ootko. Mä en jaksa tätä pölleilyä enää. Otetaan oikein kunnon matsi. Katsotaan sit kuka tappelee. Mä etin niin kauan, että löydän syyllisen. Ja vittu, tässä on joku keppi. Tää helvettiä. Hei, tuo on joku! Hei! Tuu! Lyö tää keppi! Hei, helvetti, mikä sua vaivaa? Mikä sua vaivaa? Mitäs oikeesti pelleilit, Anssi? Voi juma! Sattuks sua? Sattuks sua? Ei. Sori, mä tiesin. Sanoin, että mä lähden kotiin, mutta ihan sama. Joo. No ainakin selvitin kuka sä oot. Joo, ja se on moro.